niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontta Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Hyvää joulua kaikille. Nyt on jouluaattopäivä ja joo, mä teen tänään kaikenlaista. Laulan, nimetän, pelaan, luen ja vain lahjoit ja kuunnel musaa. En tiedä, kuunteleeko joulumusiikki, mutta jotain muuta musiikkia voisin kuunnella. Joo. Tänään voisi tehdä pari jaksoa laulujuttuja. Että joo. Joo. Hyvää joulua kaikille. Nyt on jouluaatto ja se ihana joulu. Joo, tänään voisi tehdä kaksi jaksoa laulujuttuja tosiaan ja sitten Jonttu lukee kanavalla jotain lukuvideota ja onneksi mun ei tarvii tänä tehdä mitään videoa tänne kanavalle, että joo. Muuta kuin ehkä live. Ja tänään mun viimeinen spesiaali, joululive spesiaali päivä, että tänään tulee tämän vuoden viimeinen jouluspesiaali live-lähetys, että joo, ei varmaan 20-9 aikaa. Näin on. Mutta joo, se on sitten varmaankin videon alla nyt tässä, se on moi. Hyvää joulua kaikille, nyt on joulu. Jee, hyvää joulua, tilatkaa kanavan joulu kunniaksi. Joo. Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta, tilatkaa mun kanava ja tää on mun viimeinen outro tälle vuodelle, eikä tuu enää outroja. Heippa ja tykätkää videoista ja joo. Ja tilaa kanava. Ja hyvää joulua.